No niin, nyt meikäläinen lähti kouluttaa roskapussit vielä roskiin ja tästä se lähtee vielä tämä ilta sitten, että nyt ei kun pesullisiin ja saadaan perjantai sitten pulkkaan ja perjantai on mennyt mukavasti. Nyt on siivottu, tiskattu, kaikki on kunnossa ja näin se vaan mennyt, että katsotaan miten se ja sitten mä yritin tuossa vähän ennen kolmea kysellä, että olisiko VT lähtenyt heittää frisbeitä, mutta just liian myöhään soitteli ja kyseli, että lähtisikö noin tunnin päästä heittelemään. Siinä olisi ollut neljältä mennä heittelemään, mutta kun silloin tulee ihmemies kolmelta, niin ei kerkiä, niin säästettiin se sitten huomiseen, että jos lauantaina on hyvä sää, niin sitten mennään varmaan petankia tai frisbeitä ja katsoo pyöräilyä. Mutta mä painun suihkuun ja rupean iltaa viettämään. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä roskiksilta.